Tervetuloa Festool Suomi YouTube-kanavalle. Tänään olisi tarkoitus löytää oikea hiomalautanen jokaiseen hiontatyöhön. Tässä meillä on kolme yleisintä hiomalautasta, mitä me käydään tänään läpi. Kaikki Festoolin hioma-alustat on tehty voimakkaaseen työstöön ja tehokkaaseen pölynpoistoon. Meillä myös löytyy eri kokoluokissa hioma-alustoja 90, 125, 150. Kiinnitys on Fast Fixi tai vanhan mallin ruuikiinnitys. Meidän hiomalautasten värit kertovat eri kovuusluokista. Sininen on kovaan työstöön, musta pehmeään työstöön ja harmaa erikoispehmeään työstöön. Sininen hioma-alusta on tehty karkeaan ja kovaan työstöön. Se on ihanteellinen tasaisten pintojen ja kapeiden reunojen hiontaan, esimerkiksi ovisaumojen työstö. Musta hioma-alusta on tehty pehmeään työstöön. Se soveltuu tasaisille ja kaareville pinnoille. Tämä yleiskäyttöinen laikka tulee yleensä koneen mukana ja soveltuu monenlaiseen työstökohteeseen. Harmaa hiomalautanen on erikoispehmeän työstöön sen elastisen rakenteen vuoksi. Käytetään voimakkaisiin pyöristyksiin ja kaarevuuksiin. Tässä oli nopea katsaus meidän yleisimmistä hiomalautasista. Toivottavasti sulle oli apua näistä vinkkeistä. Seuraavalla videolla käydään vähän enemmän roteksia läpi. Jos tykkäsit videosta, ota kanava seurantaa. Nähdään seuraavalla videolla.